Näin. Markkinoinnin automaatiossa on muutama keskeinen hyöty, ja ensimmäinen hyöty, jota markkinoinnin automaatiosta saa, on se, että liidikanta kasvaa. Emmaitiin tutkimuksen mukaan kuusi kertaa tulee enemmän liidejä enemmän vuoden, en, en, tota, ensimmäisen vuoden aikana. Siis kuusi kertaa, siis, siis se on tosi paljon. Ja tota, se, mitä tapahtuu myös myynnille, on se, että myynti rupeaa tuottaa paremmin. Ja se johtuu oikeastaan siitä, että meidän ajankäyttö menee eri paikkaan. Siis, siis, me ei enää pyöritä sellaisissa paikoissa kun asiakkaat, jotka ei aa tiedä meistä mitään, tai ei pysty ostaa, ei halu, ei ole kiinnostuneita. Ja, ja, ja sit se on se, että, että kaikilla on niinku positiivinen vaikutus myyntiin. Meillä on pieni yhtiö, meitä on kahdeksan henkilöä, ja tämä koko homma on tehty markkinoinnin automaatio markkinoinnin avulla. 2,8 kertaa ne oli viime vuoden myynnin kasvu, ja tänä vuonna me tuplataan, ja me ollaan sillä matkalla. Puolivuosista siis tilikausi päättyy, päättyy kesäkuun loppuun. Eli, eli tota, ja yhtään cold callingia ei ole tehty, ei yhtään. Niin tota, ja, ja kaikki asiat on tehty tällä tavalla. Me ollaan elävä esimerkki, miten me, miten me toimitaan. Ja muuten, hei, jos sä mietit itse markkinointiviestinnän ostamista, niin älä osta organisaatiolta markkinoinnin viestintää, joka ei pysty näyttämään sulle numeroita. Koska siinä käy sellainen kuvio, että kaikki se, mitä he tekee, on harjoittelua. Koska, koska tota, tässä vaan menee niin hirveän paljon aikaa. Ainoa. Kaksi vuotta me on tehty tätä ja, ja, tota, ja nyt meillä on tuloksia.